puhuttu ja se tuomittiin jyrkästi. Voitte ajatella vaan, mihin mä haluaisin miettiä, että hetken mietitte sitä, mihin ne meni, jotka oli homoseksuaaleja, jotka tunsi, että he on erilaisia. Minä olen mies, enkä haluakaan naista, vaan haluan toista miestä ja tiedän, että minut kivitetään, jos minä siihen rupean. Mitä semmoinen mies teki? Hänen täytyy keksiä toinen tapa toteuttaa itseään. Hän saattoi luonteenpiirteiltään muuten kyllä toteuttaa itseään, mutta ei seksuaalisuuttaan. Tämä on kiinnostavaa, että esimerkiksi karismaattiset profeetat saattoi saada seuraajiksi sellaisia, jotka ei muuten saanut hyväksyntää. Joten niin täytyy voida toteuttaa erilaisuuttaan, jos sitä ei voi näyttää. Itse asiassa te siellä takana olette tämän asiantuntijoita. Nimittäin, jos te koette olevanne erilainen jossain joukossa, sanotaan, että teillä on 10 ystävää tai te kaikki siellä, ja yksi teistä kokee, että kukaan ei ymmärrä mua, koska mä oon erilainen jonkun asian vuoksi. Joko, että seksuaaliset ajatukset on erilaisia, tai sitten vaikka musiikkimaku tai mikä tahansa, niin silloin on mieluummin hiljaa ja vetäytyy, ja se ei ole kovin helppoa. Mutta sen ajan maailmassa ei ole yhtään sen vähempää homoseksuaalia kuin on nykyisin. Tietenkin tämä määritelmä on aika lailla myöhemmin keksitty. Mutta Raamatun keskeinen teksti, johon on viitattu näissä yhteydessä, on Paavalin roomalaiskirjeessä. Ja siellä Paavali selittää pitkästi sitä, miten ihminen tuntee Jumalan, mutta on tieten tahtoen kääntynyt hänestä pois. Tämä on tämän pitkän tekstijakson idea. Siinä ei puhuta homoseksuaalisuudesta sinänsä, vaan puhutaan siitä, että ihminen tietää, mikä on oikein. Tietää, että Jumala on luonut asiat näin, vaatii ihmiseltä oikeudenmukaista elämää, vaatii eettistä elämänvaellusta, mutta ihminen tekee aina väärin, kääntyy aina Jumalasta pois. Paavali itse asiassa sanoo vähän niin kuin Sokratesta vastaan, kun Sokrates sanoo, minä tiedän, mikä on oikein ja teen oikein. Paavali sanoo, minä tiedän, mikä on oikein, teen silti väärin. Asterixissa on käytetty se lause. Yhtenä esimerkkinä tästä pois kääntymisestä, tästä tieten tahtojen synnin tekemisestä, Paavali kertoo, että miehet ovat vaihtaneet luonnollisen yhdysmän luonnottomaan. Siis he tietää, että on oikein haluta naista, mutta he Jumalaa vastustaakseen, riekastellakseen, rupeavatkin haluamaan miestä. Itse tietoisesti vaihtavat seksuaalisuutensa toiseksi. Ja se ongelma on se, että tämä on eri asia kuin meidän tuntemamme homoseksuaalisuus, joka syntyy osin perintötekijöiden tai tämmöisten tuntemattomien geneettisten perinnöllisten syiden vuoksi ja osin varhaislapsuuden ihmissuhteissa. Mutta sitä prosessia ei pystytä ehkä onneksi täysin selvittämään, jotta se siitä voisi tehdä tämmöinen närkkimisen kohde, vaan että se liittyy semmoiseen tilanteeseen, jossa ihminen yksinkertaisesti joutuu jossain vaiheessa elämäänsä sen ikäisenä, kun te siellä takana olette tavallisin. Huomaa, että mä olen erilainen. Mä en ole samanlainen kuin muut. Ja joutuu sitten rakentamaan elämänsä vähän toisenlaisesti. Mutta tämmöisille ihmisille Raamattu ei oikeastaan sano mitään. Koska he ei ole vaihtaneet sitä seksuaalisuuttaan mihinkään. Se on heillä aina ollut niin kauan kuin he jaksavat muistaa. Ja sen takia Raamatun tulkinta on tässä kohdassa aika vaikea asia. Ja mä esimerkiksi sen tällä perusteella pitäisi homoseksuaalisuutta ydinongelmana, vaan ydinongelma on sitä, että osaammeko ihmiset seksuaalisina olentoina rakastaa. Se on se kaikista vaikein tekijä. Että osaammeko me rakastaa sitä toista ihmistä, jonka kanssa me olemme. Se nimittäin on kaikista vaikein. Koska se vaatii meiltä paljon enemmän kuin se, että me katsotaan jotakin erilaisia poikkeavia ihmisiä ja julistetaan, että noi tuolla noi ei kelpaa. Vaan se meidän oma paljautemme, se, että me ei itse osata rakastaa toista ihmistä, ei läheistä ihmistä eikä etäihmistä, on se ydin. Sitten mä herätän tähän liittyen muutaman kysymyksen tai ajatuksen, vähän utopia. Entäpä jos me aina puhuttaisiin todellisuuden tajuisesti ja avoimesti kaikista vaikeista asioista. Purettaisiin kaikki nämä homoseksuaalisuus muut kysymykset suoraan auki. Katsotaan millaisia me ihmiset ollaan. Ihan suoraan siitä, että mistä me koostutaan. Tämä merkitsee tietysti esimerkiksi evoluution hyväksymistä. Se on ihan kylmä fakta, että ihminen on kehittynyt alemmista eliömuodoista ja me olemme tässä hyvin pitkän kehityksen tuloksena. Me emme tunne tätä maailmaa läheskään niin hyvin kuin voisimme tuntea, mutta aika paljon me jo tiedämme siitä. Jos me annettaisiin Raamatun olla oman aikansa kirja, jonka pyhyys voisi olla syömällä kuin tämmöisissä moraalisissa
käsityksiä, jotka on sitoutunut omaan aikaan. Kysymys, minkä mä haluan herättää tästä, on se, että mikä se voisi olla. Ja mulla on itselläni siihen hyvin haparoivia käsityksiä ja vastauksia. Lähtisin siitä itse, että ehkä yksi tärkeä asia huomata, että ihminen on joka tapauksessa hengellinen olento. Ja mä hakisin sitä hengellisyyttä ihmisen paljaudesta, kaipuusta, ihmisen kuolevaisuudesta. En niinkään siitä, mitä ihminen on tai valloittaa tai minkä ihminen ottaa haltuun, vaan siitä, että minkälainen ihminen on itsessään haavoittuvana. Se olisi se mun mielestä se ihminen, joka varsinaisesti kohtaa Jumalan, jos mä yhtään olen ymmärtänyt esimerkiksi Vuorisaarnaa oikein. Nyt mä oon puhunut 50 minuuttia suurimman osan ajasta, ja nyt mä avaisin mielelläni keskustelua, josta mitä